tähän kärkeen heti lyhyt ilmoitusluontoinen asia. Tämä sarja on saanut sponsorin. Oululainen elokuvateatteri Star halusi lähteä tekemään mukaan yhteistyötä, mikä on tosi makeeta. Mä tykkään siitä paikasta tosi paljon. Se on pieni, tällainen niin kuin paikallinen elokuva-alan toimija, ei mikään massiivinen ketju. Ja kaikesta näkee, että oikeasti välitetään elokuvasta taiteilijana tosi paljon. Kiitos Star, kun lähti tekemään mukaan yhteistyötä. Oli tosi makeeta käydä katsoa niin kuin eka leffa oikeina kriitikkona. Ja mä oon kyllä tosi iloinen, että se eka leffa oli nimenomaan Napapiirisankarit 3. Napapiirisankarit 3 on Tiina Lymin ohjaama draamakomedia vuodelta 2017. Ja se on jatkoa Napapiirisankarit 1 ja 2. Ja mä oon arvostellut ne siis tässä aikaisemmin ja pohdin niissä, että oliko tästä tarpeen tehdä sarja, koska ei tää nyt niin ihmeellinen ja käänteentekevä elokuvasarja oo. Mut sit taas toisaalta eka osa sai 3,500 katsoja, toinen melkein 400,000 teattereissa. Joten ois kyllä myös toisaalta aika tyhmää jättää jatko-osa tekemättä, jos se jengiä näin paljon kiinnostaa. Ja se, mistä mä pidän tässä sarjassa, on se, että vaikka käsikirjoittaja on pysynyt koko ajan samana, Pekko Pesonen on kirjoittanut nämä kaikki, niin jokaisella on oma ohjaaja, joka on saanut tehdä tästä niin kuin aika lailla oman näköisensä elokuvan. Et esimerkiksi verrattuna Marvelin meininkiin, niin tämä on täysin erilaista, koska Marvelilla kaikki elokuvat niin kuin näyttää ja tuntuu aika lailla niin kuin toisensa kopioita, mikä alkaa pitkässä jaksossa olla väsyttävää, mutta tässä on niin kuin ohjaaja annettu oikeasti tuo oma panoksensa tähän. Ja siltä pohjalta, kun teen tällaisen lyhyen spoilerittoman arvion, niin kuin mulla on tapana, tosi kiva, että Tiina Lymi on saanut tehdä tästä oman näköisensä ja tuntuisensa elokuvan, koska hän on selkeästi tiennyt, mitä hän on tekemässä. Tämä on tosi hyvä elokuva. Niin kuin tämä sarja yllättää mut uudelleen ja uudelleen, että mitä, tämä on vielä parempi kuin 2, koska en mä 1 jälkeen oottanut, että tämä olisi mitään enää muuta kuin rahastusta, mutta kyllä taas kulaa. Siis tässä on edelleen läsnä tämän sarjan perusongelmat, eli se, että liikaa kamaa, juonilankoja, jotka ei johda oikein mihinkään, ja sitten tavallaan siis, niin kun, se ei ole sävyltään yhtenäinen, vaan kohtausten toneet pomppii vähän, mutta siis tässä on niin kun, paras käsikirjoitus, ehkä parhaat vitsit, ja tässä on niin kun, oikeasti jopa syvyyttä, ja tuntuu, että tässä on niin kun, ekaa kertaa niin kun, oikeasti kyse jostakin. Lämpimät suosittelut, 1 loppukesän niin kun, pirteimpiä yllättäjiä, menkää katsomaan. Ja tämän jälkeen voi sitten taas tulla spoilereita. Juoni käynnistyy periaatteessa hyvin tutuista lähtökohdista, eli Jussi Vataseen hahmo on paskana ja saamaton, eikä oikein tiedä mitä elämällään tekisi. Tällä kertaa tänne niin kuin tällaiseen murehtimiskuoppaan hänet on työntänyt hänen ystävänsä, eli Jasper Pääkkösen 1 hahmon kuolema. Ja Pääkkösen hahmo ehti niin kuin toteuttaa itseään ennen kuin hän kuoli, hän eli Nepalissa. Ja tämä on tietysti sysännyt nyt tämän Vataseen hahmon tällaiseen niin kuin alkamaan keski-iän kriisi, että mitä mä elämälläni teen, onko mä tehnyt sille mitään järkevää, kohta mä kuolen ja kaikki tämä. Ja samaan aikaan sitten taas Pamela Tolan hahmo, jotka on siis Vatanen ja Tolan hahmot on edelleen yhdessä ja pyörittää perhettä, niin kipuilee kotona, koti äytyyttää edelleen ja haluaisi päästä työelämässä eteenpäin. Ja hän lähtee sitten taas tällaiseen niin kuin työporukan reissuun suopotkupalloturnaukseen ja siellä pyrkii niin kuin etenemään työpaikallaan. Ja siinäpä se aika lailla on. Tämä on rakenteeltaan hyvin samankaltainen kuin 2, eli tämä pariskunta heitetään erilleen, nämä tarinalangat lähestyy toisiaan jossain määrin ja niitä punotaan yhteen, mutta molemmat toimii erillään. Mikä on vähän sääli, mä olisin halunnut tässä niin kuin 3. nähdä tavallaan Tolan ja Vataisen hahmot niin kuin tekemässä yhteistyötä ja lopultakin niin kuin kasvamassa pariskunnassa yhteen, mutta toimii tämä näinkin. Vatanen lähtee tässä leffassa siis tällaiselle niin kuin ottaakseen selvää, mitä elämällään tekee, niin hän lähtee tunturiin vaellukselle, niin kuin tämmöiseen Paulo Coelho-taskussa ja retriitti ja mitä minä elämältäni niin haluan. Sitten hänen idioottikaverit, joita näyttelee Timo Lavikainen ja Santtu Karvonen, tunkee mukaan ja kaikki menee säännönmukaisesti perseelleen. Et sinänsä niin kuin ei eroa lähtökohdiltaan kovinkaan paljon muista, mutta nämä hahmot on koko ajan niin kuin parempia. Ja niin kuin koko ajan paremmin hanskassa. Ja tätä kaartia on taas niin ilo seurata, kun he näyttelee yhdessä. Jussi Vatanen on nyt niin kuin tämä, tavallaan tällainen hiljainen, vähän saamaton jätkä, niin löytää jotenkin tosi sympaattisen terän Vatanen siihen. Ja on niin kuin aidosti läsnä siinä niin kuin keski-ikäisen jätkän turhautumisessa, johon mun on hyvin helppo samastua täältä tullut samaan ikään pikkuhiljaa. Ja sitten Tola on myös tosi hyvä niin kuin tällaisena niin kuin särmänä
naisena, jolle ei niinku turhaa jahda paskaa. Ja nyt niinku tuolla hahmolla jopa löydetään jotakin järkevää tekemistä, kun hän yrittää päästä niinku työpaikallaan eteenpäin ja henkilöstöpäällikön virkaan kiinni. Mikä on tosi kiva, että kolmannessa elokuvassa nainenkin voisi niinku tehdä jotakin, eikä vaan pyöriä. Ei, se ei vieläkään ole niin mielenkiintoinen se tarinalanka, eikä niinku tarinalanta, mutta ehkä freudilainen. Mutta siis, se ei ole niin mielenkiintoinen eikä niin läjässä kuin se Vataisen, mutta se sentään niinku toimii taas kerran niin paljon paremmin kuin kakkosessa. Timo Lavikainen on vielä parempi. Mä en tajua, miten tämä jäpä tekee sen. Nyt niinku se Lavikaisen hahmo niinku pienenee ja hiljenee entisestään. Musta tuntuu, että niinku hän on tavallaan niinku löytänyt niin kuin tavallaan itsensä siinä mielessä, hän hyväksyi itsensä tämmöisenä niin kuin hiljaisena sivustaseuraajana ja herkkänä jätkänä. Ja sille annetaan myös syvyyttä, koska hän tapaa siellä erämaassa isänsä, joka on niin kuin tavallaan uuden perheen poikiensa kanssa liikenteessä. Ja se on tosi kipeä kohtaus. Samalla myös tosi hauska, koska se tavoittaa jotenkin tosi olennaista siitä, että miten niin kuin vieraantuneita isä ja poika Suomessa voi olla ja miten vaivaantunut se kohtaaminen on. Se oli niin kuin lähempänä alkuperäistä Officea kuin yksikään suomalaisen konttorijaksoista, mitä mä oon nähnyt. Se oli makea. Sitten Santtu Karvosen hahmo, josta mä pidin kakkosessa tosi paljon. Nyt ehkä niin kun vähän alkaa väljähtyä tavallaan sellainen niin kun överiperseily ja kuinka juntti tämä jätkä on. Ylipäätäkin tämä on niin jotenkin draamapainotteinen elokuva, että mulle tuli sellainen olo, että Santtu Karvosen tämä kämäräinen hahmo on niin kun comic reliefinä, niin kun koomisena sidekickinä komediassa, mikä tuntuu tosi kummalliselta ja se vähän hyppää sieltä esiin. Ja sitten totta kai Kari Ketonen tekee pikkumikosta vielä paremman ja vielä niin kuin lihasamman hahmon kuin aikaisemmin. Se on jotenkin Ketosella ihan äärettömän hyvin hallussa. Ja sitten tulee pari tosi hulvatonta lisäystä. Siis Taneli Mäkelä, tämmönen niin kuin Suomen ruutukomedian oikein grand old man, helvetin kova jätkä, niin on tosi hyvin hänellä näpistynyt, että kun pomo, joka kertoo tosi huonoja vitsejä, eikä ole välttämättä kauhean hyvä johtaja, mutta on niin mukava jätkä, että kaikki alaiset tykkää hänestä. Ihan niin kuin, tosi hyvin löytää sen. Ja Jani Volanen, jumalauta! Miksi Jani Volanen on niin vähän niin kuin ruudussa? Koska tästä elokuva, niin kuin, et Volasen hahmo ei mitenkään erityisen hyvin kirjoitettu, eikä sille oikein pointtia, mutta aina kun hän on ruudun, niin jumalauta sitä karismaa ja läsnäoloja ja niin kuin sellaista pikkutarkku vittu. Se on niin hyvä, että todella hyvä. Ja tämä kaarti on upea. Ja tämä on niin kiva katsoa, kun näillä hahmoilla on nyt jo niinku merkitystä ja niitä syvennetään koko ajan sieltä täältä, niin nämä niinku tuntuu oikealta ihmisiltä. Ja siinä napapirisankarit on parhaimmillaan. Ja käsikirjoitus on ehkä vielä entistä paremmilla jäissä kuin kakkosessa. Et toki täällä vieläkin on niitä sivupolkuja, jotka ei oikein tunnu johtavan mihinkään, mutta niistä ei näköjään Pesosen kirjoittaessa päästä eroon, joten se pitää vaan hyväksyä. Mutta tämä leffa ei ole koskaan tylsä, tämä etenee koko ajan niinku loogisesti ja on mielenkiintoinen. Ja tämä on nyt taas kerran ehkä ton verran vielä hauskempi. Tosin tässä on niinku se, että tämä on niinku siinä mielessä muistuttaa, tämä on hyvin modernin tuntunen komedia siinä mielessä, että mulla tulee mieleen tästä niinku Ricky Gervaisin Derek ja sitten taas toisaalta Rick and Morty, tämä animaatiosarja, että tämä ei koko ajan yritä olla hauska ja niinku koko ajan niinku pyri tykittämään vitsejä, vaan se kulkee hyvin luonnollisesti se tarina mielenkiintoisten hahmojen ja keksilijöiden käänteiden kautta. Ja sitten ne vitsit vähän niinku tipahtelee sinne sivuun, sinne tänne. Ja se tuntuu niinku hyvin orgaaniselta ja semmoiselta niinku tuoreelta sen takia, että ei niinku ole koko ajan huolissaan tämä elokuva, että nauraako ne, tykkääkö semmoista, tässä on vitsejä, pilluja, kaikkea. Tämä oikeasti niinku tuntuu luottavan itseensä, mä pidin sitä tosi paljon. Mutta sitten tämä niinku kyllä myös aina niinku välillä maustetaan semmoisella tosi yllättäville shokkihuumorikohtia. Ainoastaan Suomessa sä voit mennä leffaan, joka on K11 tai K13, mä en muista kumpi tämä oli, ja nähdä siellä niinku yhtäkkiä ruudulla, niin kuin tähänkin tulee semmoinen niinku todella graafinen kuva semmoista kikkelistä, joka on koko yön tunturissa paljana ja sääsket on niinku kupannussa ihan ruvelle ja siis se on kauhean ja ihan helvetin hauska. Se tämmöisen niinku kullihumorin ystäväni, ai että, oli kyllä herkku. Mutta okei, tässä on myös sitten niinku tavallaan, on just näitä toneongelmia edelleen, niinku se, että et esimerkiksi just tää Volasen hahmo on siis Tola-hahmo lähtee yhdessä kohtaa niin kuin kilpailevan firman mökille ja ne on tämmöiset kauheat, ne rakennetaan, niin kuin se tuppi on se, että ne on tämmöiset kauheat kännipanobileet, missä Petri Nygård soi, juodaan viinaa ja nussitaan. Ja sitten käykin ilmi, että niin kuin, nämä onkin tosi korrektit ja siellä on puhuttu, että miten tärkeää on välttää seksuaalista häirintää siellä työpaikalla. Ja se on tosi epäuskottava se käänne. Siis se on ihan hauska, mutta siihen rakennetaan hirveä build-up. Ja sitten se on tämmöinen, että hähä, mepä käännettiinkin tää päälaille. No joo, mutta kun ei tämä nyt oikein taas liity mihinkään. Tässä on vieläkin näitä. Mutta niin keskimäärin tämä leffa niin löytää niin huumorinsa
paremmin kuin yksikään näistä aikaisemmista. Ja niin kuin tuntuu siltä, että tämä on myös niin kuin silleen, niin kuin fiksu elokuva siinä mielessä. Tämä irvailee tosi hauskasti nykypäivän ilmiöille niin kuin just silleen, että mennään Lappiin hakemaan semmoista niin kuin nopeaa ja niin kuin helppoa tietä henkistymiseen. Ja siellä on kaiken maailman helsinkiläisiä sitinuoria trekkaamassa alasti, koska ne ajattelee, että se vapauttaa ja niin kuin on ultrajuoksijoita, tämmöisiä överikuntoja. Tämmöisiä niin kuin poitetaan sieltä täältä niin kuin tämmöisiä niin kuin, oikeasti modernin maailman ilmiöitä ja irvaillaan niille aika hauskasti. Mä tykkäsin siitä tosi paljon. Ja sit myös niinku tavallaan tämä elokuva on aika rohkea. Ja ei silleen niinku perinteisille suomalaisille vaan rohkeet, nekrofilia ja niinku luokkakokous. Sorry. Moi, jos on se pakko. Siis tehdään ne arvostetut, koska muuten tää on vähän epäreilu. Mä aina dissaan niitä ja sitten ikinä sanon. Ne tulee. Mut siis niinku se, että tässä niinku, esimerkiksi just niinku se, että tässä käsitellään niinku aika suorapuheisesti just niinku tällaista niinku halpaa henkistymistä, sellaista Coelho-fiilistelyä ja niin kuin tässä on, ja sitten tässä on yksi niin kuin tosi varmaan realistisin siis tällainen niin kuin huumesienten taikasienten syömiskohtaus, joka on niin kuin raju ja vauhikas ja visuaalisesti hieno ja pelottava ja hauska, just niin kuin oikeanlainen. Se oli jännä nähdä, että en mä nähnyt tollaista niin kuin oikeastaan missään leffassa aikaisemmin, että se tuli sitten Suomi-elokuvassa. Se oli siisti kohtaus ja rohkea veto. Kuitenkin kun on tällainen niin kuin kansansuosikki, niin sitten lähdetään leikkiä jollakin silokeilla. Ja tämä elokuva tekee sitä muutenkin, ja mun mielestä tässä on niin kuin oikeasti fiksu ja syvällinen sanoma, että tavallaan niin kuin, että leffan niin kuin loppupointi tuntuu olevan se, että ihan turhaan te lähdette vittu kelaamaan johonkin niin kuin tuonne männyn perseeseen, kun Paulo Coelho kädessä, että mitä minun elämän pitäisi olla. Ja niin kuin, vittu, te olette tehnyt siitä sellaista kuin se on, niin tehkää sitä, eläkää sitä, tehkää asioita. Jos siinä on jotakin, mistä te pidä, niin muuttakaa sitä. Mutta se vaatii niin kuin fyysistä toimintaa, eikä se niin kuin sillä parane, että istutaan tuolla ja fiilistellään. Ja okei, se on kärjistetty näkemys, mutta mun mielestä sillä on ihan niin kuin validi pointti. Eli siis tässä on hyvät hahmot, kasassa pysyvä käsikirjoitus, freesin tuntuista modernia niin kuin komiikkaa ruudulla ja sitten vielä niin kuin syvällisyyttä. Aika kova. Mutta sitten tässä, totta kai tässä on sitten myös niin kuin ne Navapiirin sankarit sarjan niin kuin perusongelmat. Just nämä Tone-ongelmat, miten niin kuin nämä niin kuin sävy ei pysy yhtenäisenä, niin kuin ei vieläkään. Se ei niinku häiritte liikaa, mutta se ei silti niinku, olisi pitänyt niinku tehdä jonkinlainen päätös, että minkälainen komedia me tehdään. Mutta tämä ylipäätäänkin tämä koko elokuva ja koko elokuvasarja kärsit, että siihen on tykitetty hulluna ideoita ja tosi iso osa niistä on sisällytetty, että ei ole niinku maltettu tehdä sitä, että kill your darlings. Okei, nämä on hyviä ideoita, mutta kun ne ei ole tämän tarinan kannalta välttämättömiä, niin nyt me luovutaan niistä. Tuntuu, että niinku näihin kaikkiin elokuviin on sisällytetty paljon enemmän kuin niissä pitäisi olla, minkä takia ne tuntuu vähän ahtailta ja liian nopeilta ja epäselviltä jossakin käänteissä, ja sit niissä on paljon juttuja, jotka ei niinku sit lopulta niinku mene mihinkään. Et tää kärsii niistä, ja tää Tolan niinku hahmo ei vieläkään oikein niinku, ei se niinku se Tola-hahmon tarinalanka ei vaan oo niin mielenkiintoinen kuin Vatasella ja näin. Mutta tää on kuitenkin niinku häkellyttävän iso niinku muutos ylipäätään niinku sieltä ykkösestä, miten on päässyt tähän asti. Ja niin kuin se, että miten niin kuin näinkin joutavan päiväisistä lähtökohdista, mistä Napapiirisankarit lähti, on saatu tehty tällainen elokuva, joka oikeasti se tuntuu niin kuin modernilta komedia-elokuvalta, jossa on oikeasti syvyyttä ja niin kuin sanomaa, hyviä hahmoja. Mä annan tälle 3,5 tähteä Napapiirisankarit kolmoselle. Ja jos tässä olisi ollut pikkusen yhtenäisempi sävy tai pikkusen tiiviimpi käsikirjoitus, että jos tämä olisi ollut kaikilta osa-alueilta niin ton verran parempi, niin tämä olisi ollut ehdottomasti 4 tähden leffa, koska tässä on sen verran pureksittavaa aivoille, että tämä ei ole niin kuin ihan sellaista 3 tähden perusviihettä. Harmi, että sinne 4 ei päästy, mutta olen aika häkeltynyt siitä, että 3,5 tähteä. Et mä itse ajattelin ostaa tämän leffan Blu-rayna, mitä niinku ikinä ajatellut, että mä tekisin Napapiirisankareita, että mä ostan sen, mutta mä tykkäsin tästä tosi paljon. Ja nyt kun mä oon käynyt tämän koko trilogian läpi, niin pakko sanoa, että mä oon vähän yllättynyt siitä, että kuinka paljon mä tästä lopulta pidin. Et mä niinku jotenkin oikeasti niinku jotenkin vähän kasvoin kiinni näihin hahmoihin ja tähän maailmaan. Ja niin kuin ei mua haittaisi yhtään nähdä Napapiirisankarit 4. Toisaalta nyt tää on niin hyvässä vaiheessa, että ehkä tähän on niin kuin parasta lopettaa ja se loppuu tosi hyvin niin kuin täydelliseen kohtaan. Mutta se, että niin kuin, en mä tiedä. Mä oon vieläkin niin ihmeissäni, että miten niin kuin tällaisesta, jonka piti olla niin tämmöistä perus suomikomediaa ja tuttuja naamoja ja putoushahmoja ja niin kuin persejuttuja, että miten tää niin kuin jotenkin, kuitenkin loppujen lopuksi tuntuu niin persoonalliselta ja pidettävältä ja niin kuin oikeasti lämpimältä ja syvälliseltä. Hito hieno temppu.
En mä ois ikinä ajatellut, että niinku napapiirisankarit, niinku, että siitä tulee yksi mun niinku kotimaisista komedialeffa niinku suosikeista, ja kolmonen on ehdottomasti yksi mun lemppareista. Mut sit taas toisaalta niin ei leffoja tarvi olla täydellisiä teknisesti tai ihan niinku superläjässä, että niistä voi pitää hitto. Siis niinku Jurassic Park 1 on tosi epätasainen elokuva, jossa on tosi isoja ongelmia, eikä se estänyt niinku minua, että mä vois tatuoida sitä tuohon käteen. Joten, no napapiirisankaritatuointi ei välttämättä ole ihan heti tulossa, mut tää on hyvä trilogia, ja itse asiassa nämä leffat ei niinku yksittäisinä elokuvina ole välttämättä niin vahvoja, mutta sitten kun sä katsot ne kaikki, ja nyt mä oon muuttanut mieltä, niin kyllä se ykkönenkin kantsiin katsoa, että pääsee nauttiin kakkosesta, ja sitten kakkonen, että pääsee niinku oikeasti nauttiin tästä kolmosesta, ja kun ne paranee oikeasti koko ajan, niin kyllä, tää on mun mielestä kattomisen arvoinen niinku sarja, ja tosi kiva niinku tällainen laadukkaasti tehty komediatrio kotimaisella elokuvakentällä. Oikein hyvä homma. Well played, napapiirisankarit. Oli niin kuin, tää oli hauska reissu. Ja tähän loppuun sanon vielä sen verran, että tällaiset niin kuin meiningit tulee jatkuun tässä blogissa. Että jos esimerkiksi nyt kun tulee syksyllä tulee uusi Tuntematon sotilas, mistä mä oon tosi kiinnostunut, että minkälainen se on, niin mä katon ne kaksi aikaisempaa ja arvostelen ne. Ja sit mennään siihen niin kuin kolmanteen versioon. Eli tällaiset niin kuin kokonaisuudet, niin näitä tulee sit jatkossa lisää. Kiitos kun katoitte. Ja tilatkaa tämä kanava, se nappi löytyy tuosta. Nämä jaksot ei tule mitenkään säännöllisesti, niin tilaamalla saatte ne heti plakkariin. Kertokaa mitä piditte arvostelusta, mitä piditte elokuvasta. Kiitos kun olette messissä. Se on moro.